niin, hyvä. Huomenta ja täällä ollaan valmisteltu heräämistä ja se olisi sitten 19. joulukuuta ja tiettekö te, loma alkaa tänään, jee jee, 2 viikon loma, jee jee jee. Ja ulkonakin on lunta mukavasti, jee. Ja tommosen lampun mä nyt otin ton ryökäleen pois, oho, tän ryökäleen mä otin pois, tän lampun, kun tää välillä antaa tää omia musiikkia ja valo on mitä sattuu, onkin otin tän muovilampun, tää on ihan muovia koko lamppu. Tää on ihan pirun muovinen. Niin otin sitten tällaisen lumenelampun, joka näyttää valoa aika mukavasti. Täällä on valoa. Huomaatte, kun täällä on mukavasti valoa, kun mulla on toi päällä. Jos mä sammutan sen, niin täältä loppuu valoteho, tippuu. Tippuu aika hyvin valoteho, kun on vaan sitten noi lamput tuolla. Noi lamput tuolla vaan. Ne on sitten siellä vaan. Eli noi on sitten päällä, noi 2 lamppua tossa. Yleensä mä en tarvi niistä kuin tän yhden lampun vaan, eli ton isomman lampun päällä sitten näin. Tällästä. Sitten verhot auki, niin sitten tulee valoakin vielä, kun saa sitä luonnon valoa vaan. Näin, kun aukastaa verhoa, niin tulee täältä tulee sitä luonnon valoa täältä, ja kattokaa. Lunta on, tä. Mut joo, kaikki on ihan jees ja tällaista. Se tuli eilinen kirjettu, se kirja mitä mä lukasin eilen, niin tuli puskista. Se tuli puskista. Perkele, kun tulee sitä syliin, saatana. No perkele, menkää syliin, saatana sieltä. Kun mä yritin tästä liikuttaa tätä yhtä, liikuttaa pikkusen tätä. Eihän tää liiku mihkään, saatana. Mä ajattelin teidät laittaa siihen johonkin, että tähän johonkin yritin laittaa teitä, mutta ei pistää siihen mihinkään, kun ei pysy. No, näettekö te sieltä sitten yhtään mitään? No ette taida nähdä yhtään mitään, kun mä laitan nämä näin. Ja kahvit mä otin tohon jo valmiiksi, mä en ole vielä juonut kahvia, se on jo vartin yli 10 kohta, enkä ole juonut kahvia, ensimmäistäkään hörppyä kahvia. Yli tunti 15 minuuttia, en ole silloin vielä juonut. Tunti 15 minuuttia en ole hörppinyt kahvia vielä tässä, että aamukahvit on juomatta vielä. Ja kun ei tässä ole kerinyt juomaan aamukahvia, kun on painottanut meneen tunti 15 minuuttia. Mulla oli vaateongelmiakin tossa justi, että mun ei mahtunutkaan, mä katsoin, että ne mahtuu päälle, mutta ei sitten tullutkaan semmoset tietyt vaatetukset, niin mä jouduin säätää niitäkin siinä 10 minuuttia. Sen takia mä en niin siinä meni 10 minuuttia, sitten mä tein ohjelman ton, sitten mä valmistelin tossa ja nyt vasta sitten heräämiseen meni niin pirusti aikaa. Nyt äkkiä tää puurot, nyt kauhataan tämä puurot tästä naamari ja saadaan kahvit tästä päälle, niin eiköhän se tästä lähdä sitten. Lähde sitten käyntiin tämä aamu tästä nopeasti, kun kaavitaan toi puurot tuosta naamariin ja hörpitään tässä puoleen tuntiin. Vähän yli puoleen tuntiin hörpitään pari kuppia kahvia ja mikähän syö. Sillä mennään eteenpäin. Pari kuppia kahvia herpitään tosta kitusiin ja sitten tää puuro kaavitaan tosta äkkiä. Kauhotaan toi puuro tosta. Kauhotaan tämä puuro tästä naamariin, ääntä kohti tästä ja eiköhän sillä mennä. Mennään eteenpäin, päästään eteenpäin sitten tätä päivää. Se olisi hyvää viikonloppua kaikille. Kohta se alkaa se joulunvietto sitten. Kun loppupelissä ajattelee, niin ei tämä joulukuu on mennyt niin nopeasti kuin on tässä ajatellut. Ei joulukuu on niin hyvin nopeasti mennyt. Näin.
Näin saatiin ääntä kohti kaavittua toi puuro tosta. Naamarin kyllä oli hyvää puuroa. Nyt sopiva annos. Ei tarvitse juustoa. Ei tarvi mitään lisää sinne. Siihen ei tarvi mitään, mutta marjoja. Jos noita marjoja olisi, mansikoita tai mustikoita, niin laittaisin joukkoon. Tois lisäsäpäyksen tohon puuroon sitten. Tois puuroon lisäsäpäyksen. Ei mene elimistö betoniksi. Tulee hyvä fiilis. Kaiken puolin toi puuro toimii, toi pieni annos puuroa toimii näin aamusta. On tottunut siihen, että mä syön puuron aamulla, niin on tottunut siihen, että sitten jaksaa taas mennä eteenpäin. Kovaa kyytiä jaksaa painattaa sitten menemään eteenpäin. Mut joo, mä lopettelen tän videon tästä ja laittelen teille videot tulemaan ja ei muuta kuin oikein railakasta joululomaa kaikille. Viettäkää hyvä joulu. Ja tollasta ja syökää hyvin ja tommosta ja me katsellaan taas sitten seuraavissa videoissa ja missä onko ja mä en oo ihan varma tosta lauantaista yhtään vielä, että olisiko se pelipäivä lauantai joulukuun 20. Eiku. Kyllä, joo, 21. lauantai. 21. lauantai, jos silloin olisi pelipäivä, mutta näin. Ja sitten tulee, meikäläisen päivä tulee sunnuntaina 22. 22 on sunnuntaina ja se on neljäs, viimeinen adventti sunnuntai ja sitten on enää. Sitten sunnuntaina voi sanoa, että se olisi 3, ei kun lauantaina voidaan laulaa, että se on 3 yötä joudun läskin itse, kun näin sen punaisen dönttulakin vaan. Näin, ja sitten on kostunut kesä ja talven keskelle. Ja lyökös reki kipinää, kun se asfaltilla painattaa. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin oikein mukavaa ja riemukasta joulua teille kaikille. Viettäkää semmonen joulu taas, että oksa pois ja hellät tunteet. Mut ei muuta kuin pitäkää toisistanne huolta. Lippu korkealla, tankko liukkaana ja se omat riittää. Me nähdään taas seuraavissa videoissa ikinä missä onkaan, niin katsotaan sitten mitä tänään taas tapahtuu. Niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.